Tervetuloa Rajamaan kulkijoiden podcastiin. Muista Kirkumo-kampanjassa pääset seuraamaan Korianin, Perran, Puffin ja Viarnan edesottamuksia Aethen maailmassa. Tervetuloa Rajamaan kulkijoiden 12 jakson pariin. Tässä niin kuin rakkaat pelaajamme ja minä olemme selvinneet jo niin kuin tähän niin kuin viime kerralla jo pienen tauon jälkeen tähän meidän pelaamisen rytmiin. Ja nyt Rajamaan kulkijat ovat suuntautuneet hoitamaan saamaansa tehtävää, tai ainakin näin toivotaan. Ja viime kerralla tosiaan Rajamaan kulkijat saivat rehtorilta tehtäväkseen siivota tämän Ipsfortin taikakoulun kellarin once and for all kuntoon. Ja te vietittekin sen seuraavan iltapäivän, illan ja yön kuka missäkin. Ja teillä oli siinä hyviä keskusteluja, ja te myöskin suunnittelitte, Rajamaan kulkijat suunnittelivat, että mitä he tekevät sitten siellä kellarissa, niin kuin näin. Aamulla herätessään Korianin käytyä yöllisillä salaretkillä, josta kukaan ei tiedä mitään tässä vaiheessa, niin Vierna huomasi jotain outoa yhdessä opettajassa, Tarekissa. Mutta Rajamaan kulkijat eivät oikein osanneet niin kuin sanoa, että onko se vaan ihan normaalia hulluutta, mitä täällä koulussa tuntuu olevan, vai onko kyseessä taas yksi ongelma, jota he eivät kykene ratkaisemaan, koska he eivät näe, kuule tai tiedä mistään mitään. Eikös lopettajalla ollut nauha jurissa? Mä jotenkin tykästyin tähän. Ja olette justiinsa, Rajamaan kulkijat ovat justiinsa käyneet aamupalalla ja he Puff on edelleen. Puff on edelleen aamupalalla, syö siinä matkalla. Ja te olette nyt menossa siis eteiseen ottamaan näitä opettajien niin kuin tuomia tai koulusta saamianne niin kuin tällaisen niin kuin retkipakkauksen. Siinä on köyttä ja siinä oli isoja nauloja ja siinä ei ole mitään öljyä. Ei meille uskalleta antaa, me poltetaan kaikki. Se voi olla tietysti, että se pelko siitä palon syttymisestä niin kukaan ei halunnut antaa. Siinä on myöskin muutama soihtu. Kuitenkin. Vähän lisäksi. Teidän miljoonalle eri soihdulle, jota teillä on mukana. Mutta köyttä on riittämiin. No niin, eiköhän sitten kamat kantohon ja tute hai siis, eli pihalle ja sitten tässä oli siellä jossain. Kyllä. Katsotaan, että onko se kivi siellä oven edessä. Teille muistaakseni annettiin, eikö teille, vai avattiinko se kellariovi, vai annettiinko teille avain? Mulla on avain. No niin, mä muistelenkin, että se on avain. Vedettiin kivi siihen oven eteen. Joo. Ja te tosiaan menette sinne ulos, ei näy oikeastaan ketään siinä mennessänne. On tosi varhainen kuitenkin aamu ja niin kuin oppilaat niin kuin varsinkin on niin kuin vielä ehkä unten mailla. Ja te kävelette sinne kellaria kohti. Ja kun te menette, kuka menee ensimmäisenä sinne? Viarna menee edeltä. Avain on jos. Kun sä meet sinne ensimmäisenä ja katsoksa sitä, että onko siinä kivi paikallaan. Kivi on paikallaan. Te menette sinne ja sä avaat sen oven ja se klikahtaa auki ja avautuu yhtä vaikeasti kuin viimekin kerralla. Ja kun te menette sinne sisälle, niin siinä jos teillä on niin kuin valon lähdettä käytössä. Vierna sytyttää sen sauvansa kärjen sillä light spellillä. Niin te näette sen eteisaulan, missä on ne 3 patsasta ja 1 nojaa aika rankasti edelleen sivulle. Ja Perra on sellainen, niin kuin nyt. Ja joo, te olette nyt siinä eteisaulassa siellä kellarissa. Näkyykö siellä muita jalanjälkiä kuin meidän omia piperryksiä? Investigation check. Mä autan sua. Investigation ei sitten, mutta sä voit tehdä kans investigation Natural check. 20, Ei 23. Sä meinaat auttaa ja sitten Vierna on sillä, että katselee ympärilleen. Sä näet vaan teidän söherryksiä siinä. Sä näet siinä, että te olette viettänyt siinä aikaa, kun te pidätte sen pienen short restin siinä. Ja sitten teillä on hirveä äkellysjäljet siinä patsaan ympärillä, joka roikkuu siinä. Ja Korianin pienet jalanjäljet vie, kun se on kiertänyt ne kaikki ne patsaat siinä. Ja mitään jalanjälkiä ylimääräisiä ei mene sinne käytävä siihen. Ei mihinkään. Lukitaanko se ovi ulos? Vai jättäänkö se auki? Viimeksi se oli lukossa, tai siis... Jos me kuollaan tänne, niin sitten täältä ei tule heti toistenkin portaan. Hyvin ajateltu. Yhteistä hyvää. Lukkoon. Vierna lukitsee sen oven. Kyllä. Mitäs sitten niin kuin Korian ja Perra ja Puff tekee? Aloitetaan vaikka Korianista.
kun te tuutte siihen eteisaulaan. Vierna lähtee tutkimaan siinä sitä. No Perra siinä vähän niin kuin yritti auttaa niin kuin Viernaa, mutta... No mäkin sytytän varmuuden vuoksi oman soihdun siitä, vaikka me nyt tarvitsekaan sitä, mutta jos siellä sattuu tulla niitä polleneita vastaan. Syökö Puff edelleen sinä matkalla? Eväsleivät matkas. Syö. Sä luotat siihen, että sun niin kuin ryhmäläiset hoitaa tämän. Mä oman soittuni kanssa sytytän Korianin soihdusta siinä. Ja Joo. Mä odotan mun tähtihetkeä, mikä on silloin, kun laskeudutaan alas ja pitää ehkä mennä jostain ahtaista paikoista. kyllä. Ei mitään hätää. Se niinku psyykkaat itteensä tähän. Joo, mä lihotan itse. Välttämättä mahdu. Tarkistetaanko siitä ensimmäisestä ovesta sitten, jos lähdetään käytävää, että onko siellä se tikku paikalla siinä saranapuolella? Joo, On niinku tikku paskas vissiin. se tikku on paikallansa. Äijä. Avataan ovi ja päädykään, siinä oli sitten se, mistä lähti muutamaan eri suuntaan. Niin joo, teillä oli siinä, että siinä oli ensin se L-muotoinen pieni tai se käytävä ja sitten se tuli sellaiseen, josta meni sinne varastotilaan ja sitten meni sinne alas sinne sarkofagihuoneeseen. Me varmaan tuikittiin niitä tikkuja vähän niin kuin kaikkiin oviin. Niin, näissä Vierna kahdessa ekassa ovessa ei ole mitään, ne tikut on paikallaan. Vierna käy katsoa ne muutkin ovet. Ja mä menen. Laitoitteko te sinne kellariin, sinne sarkofagihuoneeseen? Siihen te laitoitte jonkun siihen. Siihen laitettiin ihan salpa, joku tällainen. Mutta siinä ei ole sitten muuta kuin yksi ovi näiden kahden muun huoneen tai niin kuin kahdesta muusta Vierna ovesta. katsoo kaikki ovet, mitä siinä, mitä siinä on. Että montako, tai siis. Heitä mulle investigation. Nyt tuli tikusta asiaa. 13. Sä et havaitse siinä mitään niin kuin tavallisuudesta poikkeavaa, että ne tikut on paikallansa ja näyttää. Eli kävellään suoraan sitten sinne sitä huonetta kohti, mihin on se reikä siellä. Joo, kun te menette siihen sitä ovea päin, niin sä, Perra, näet siinä valon määrä on niin huikaiseva, niin jopa sinä näet, niin kun, että se ovi, missä se salpa on ollut, oliko se puun kappale vai minkä? Se oli Se oli joku embalming tuuli, me laitettiin siihen niin se muistaakseni. embalming tuuli on niin kuin kääntynyt, aivan niin kuin joku olisi yrittänyt tulla sieltä ovista läpi. Että se on niin kuin, se on paikoillaan, mutta se on niin kuin vääntynyt sellaiseksi V-muotoiseksi, että ne ovien niin kuin... Mutta se ei ole antanut periksi kuitenkaan sitten. Ei. Okei. Siinä vaiheessa mä painan korvaa siihen oveen, että kuuluuko mitään. Perception. Hiploisen. Mikä se oli? Perception. Perception. Ja 1D4 saat lisätä siihen. Eli 21. Sulla menee niinku kaikki aistit. Niinku, jos sä oot ollut tuolla yläkerrassa vähän niinku sillain, niinku jonkinlainen kanaemo, niin täällä sä taas meet siihen, mitä niinku Perra River Spire on, eli sotilas. Ja sä oot niinku vastuussa näiden sekä omasta että näiden muiden turvallisuudesta. Ja kun sä painat sen korvan sinne ja niinku elehdit kädelläsi, että nyt niinku turvat kiinni ja itsekin pidätät niinku hengitystä sillä lailla, että sä pystyt niinku kuuntelemaan. Sä et kuule mitään, mutta sulle tulee silti sellainen fiilis, että jotakin on siellä toisessa huoneessa tai on ainakin ollut. Okei, mä kerron tämän, että hei kattokaa, tää on tää meidän embalming-tuuli, tämä on vääntynyt, joku on tullut ja musta tuntuu, että tuossa sisällä on nyt jotain tekeillä. Sieltä ei kuulu mitään, mutta mulla on tosi vahva tunne nyt, että nyt täytyy edetä varovasti ja onko ajatuksia, miten mennään tästä eteenpäin? Mä voisin kästää Detect Magicin. Joo. Mä teen sen. As a ritual. Tästä toimiikaan. Sä voit kästää sen niinku spell-slottia käyttäen Tai sitten, että odotatte 10 minsaa ja sitä tulee rituaali, niin se ei kuluta mitään. Kyllä me voidaan odottaa se 10 minuuttia. Onko nyt kaikilla varmuuden vuoksi soihtu kädessä? Mä jo meinasin ehdottaa, että mä menen kahtoo, mulla on paras pimeä näkö, että jos mä menisin kahtoo ilman soihtua, avattaisi ovi, mä katton, että mitä siinä näkyy, ilman että
sieltä välttämättä meiltä kajastaisi hirveästi valoa sinne. Te voitte siinä vaiheessa, kun sä niinku keskityt siihen spelliin, että sä saat sen Detect Magicin niinku rituaalina, niin siinä 10 minuutissa te muut voitte myöskin, niinku, jos teillä on jotakin, mitä te voitte keskustella, miten te nyt etenette tästä, te voitte valmistella niinku jotain. Te voitte myöskin valmistella sitä, että esimerkiksi, että minä teen jonkun iskun tai esimerkiksi spellin heti, kun jos mä näen jotain epäilyttävää tai jonkun liikkeen tai jos joku hyökkää mua kohteen, niin you can hold action. Mä otan jousen siihen vähän niin kuin hollilla. Okei. Valmisteleeko sä mitään, niin kuin, että sä oot valmis ampumaan, jos sä näet jotain tiettyä? Tai Mä jousen toiseen käteen ja sitten jos sieltä joku singahtaa se tulee niin aktiivisesti teitä päin, niin sä yrität hyökätä. Siinä vaiheessa mä pudotan soihrun ja otan nuolen ja Joo. Eli sä oot hold action, jos joku hyökkää aktiivisesti teitä kohti. Miten sä valmistelet sitä spelliä? Jos mä oon siinä oven edessä, niin kun sovitaan, niin mä otan sen pois sen työkalun siitä. Joo. Mutta jos tunnet, että joku tulee, niin mä valmistaudu tavallaan niin kuin pitämään sitä ovia suljettuna. Otitko sä sen jo pois siitä? Ei vie. Ei. Valmistaudutaan vasta. Valmistaudutaan. Ja tavallaan niin kuin sen oven. Sillä että antakaa mun keskittyä. Eli niin kuin olkapää vasten sitä ja siinä valmiina, että kun otetaan pois. Mutta jos tuleekin jotakin, niin tavallaan painaisi ruumiin painella sitä ovia kiinni päin. Hyvä idea. Viarna valmistautuu siihen, että mä rupean kahtomaan sinne mun pimeänäölläni sinne huoneeseen, mutta mä samalla valmistelen niin kuin Sacred Flamea. In case I see something that seems threatening and approaching. Approaching, joo, kyllä. Oliko se tämän Detect Magicin range on 30 feettiä, niin kattaako se tavallaan ton huoneen? Se kattaa sinne reijälle asti, kun sä meet niin kuin sisälle. Että se raja, muistaa, mulla ei ole nyt sitä karttaa tässä, mutta mun mielestä se raja oli sillä, että se kattaa sen, että jos siinä reijän välittömässä läheisyydessä, se oli aika syvä huone, että sinne, niin on. Niin kuin, mutta sillä lailla tosi hyvin sen, niin kuin sanotaanko teidän lähellä. Ja sä saat sen Detect Magicin niin kuin, kästättyä, ja se tosiaan se Detect Magic muistaakseni reagoi kaikkien maagiseen. Reagoiko se maagiseen olentoon? Tai jollain magiaa? Jos pystyy käyttämään taikuutta, niin ei se reagoi sellaiseen, mutta jos sillä sen olennon päällä on joku taika tai joku tällainen, niin sitten ehkä. Täällä lukee, että Sanomaan. any visible creature or object in the area that bears magic. Aivan, And you eli learn siis its school kaikki. of magic, if any. Viera muuten kaivaa sieltä sen repusta nopeasti tällaisen niin kuin hopeisen putken, semmoisen metrin pituisen putken. Okei, totta kai. Niin, Nopeasti. Siis, näkyykö tässä mitään? Hohtaako tämä minkäänlaisena taika? Joo, sä näet, että se on taikaesine. Very good. Siinä on semmonen... Pystyykö Detect Magicilla, sitä pystyy niinku tekemään ton School of? Joo, että mitä taikuutta siinä on? Mä nyt en yhtäkkiä muista, mikä se schooli sille on, mutta mä voin nyt tässä tapauksessa sanoa, että sä tunnistat, että se on niinku hyvää taikaa. Sillä sillä voi avata lukkoja. Se avaa ne automaattisesti. Okei. Joo. Siistiä. Sulle niin kuin, mä nyt en muista mikä se niinku skuuli on, mutta tässä tapauksessa mä nyt voin antaa sen, että se on niinku se pointtaat sen lukkoon tai kosketat sitä lukkoa, mikä pitää auki ja se avaa sen niinku magically. Hei, ottakaas vähän. Mä näen, miksi toi putki hohtaa. Mä näen hohteen. Eikö se just sanonut toi onko tää maaginen tämä putki? Joo. Tällä offsidena. Eli mulla on Detect Magic, mutta tämähän ei osaa käyttää eikä tiedä mitä. Se on nyt seurannut vain mitä Puffi tekee. Ja nyt se näkee jossain putkessa, että niin kuin tämä hohtaa. Bok. Ai, älä lyö. Pitäisikö tämän hohtaa? Näkeekö kaikki muut tämän hohteen? En mä näe tätä hohdetta. Tämä on vaan hopeinen putki. Mä näen. Mä otan sen kuukiven taskusta ja katson, ei tää ainakaan. Okei. Sä keskityt niin paljon siihen, että mitä tää Puff tekee, että sä niin kuin laukasit sen sulla vähän erilaisena, mutta se tosiaan niin kuin käytit Detect Magicia myöskin. Okei. Siinä oli se pitkä hylly, missä oli niitä kaikkia niinku
lääkäritarvikkeita. Niitä embalming toolsia, joo. Kun me Perrankaan luodaan katseemme siihen hyllylle, niin onko ne mitään? Niistä ei näy mitään, että ne Alright, on ihan joo. vaan niinku, ne on ihan tarkoitettu niinku muumioimiseen tai Jees, tällaiseen jees, sarkofagiin laittamiseen. Näkyykö Tämä on siinä taas sellainen taikaefekti, josta pitää kirjaa. Joo, tää on niinku, Keskityksä siihen sen pitämiseen siihen. joo keskityn, niinku, tämä on nyt, Perrasta tuntuu sellaista niinku, jotenkin uskomatonta, että niinku, okei, mä en ole ikinä nähnyt tämmöistä, mitä tässä tapahtuu. Vähän taas pelästyy, että what the flux, mutta kysyy Buffilta lisää, että mitä sä teit, niinku, jos sä niinku, näit tämän, niin onko miten sä teit sen? Tämä on taas niitä hetkiä, että miten selittää toiselle, että miten hengittäminen toimii. Okei, joo. Varmaan sitä se skitsoilua siinä. Sä keskityt siihen taian tekemiseen ja niinku tässä tapauksessa sä keskityt siihen vielä vähän eri tavalla sen sijaan, että se olisi ollut instantaneous, niin sä keskityt siihen sillain niin kuin pitkällisemmin. Että nyt sä oot vaan sillä lailla, että käyttiköhän Perra jotain spelliä niin kuin tälle ja burnasitteko te spell slotin. Siinä kun on ihmettelee sitä hohdetta, niin mä katsoin sitä kuukiveä. Joo. Mutta mä en näe siinä mitään. Mutta näkyykö Puffi siinä mitään hohdetta? Oliko se kuukivi se Se mikä oli sä se sait sen? unikivi. Niin, jonka sä sait Viernalta. Niin. Joo. Te havaitsette, että se hohtaa Mä himmeästi kerkeän laittaa sen. se jo taskuun takas, kun mä en Joo. näe siinä Te mitään. näette sellaisen pienen kiven hohteen, niin kuin, Okei. että tuossa, että mikä Korianilla oli käsissä. Tämä ei se niinku laittaa hoksannut sen. ainakaan mitään siitä. Niin Mutta te havaitsette myöskin esimerkiksi Viernasta, että se on niin kuin magic, Koko Vierna. koko Vierna ja Ja sen niin kuin staffi. staffi ja Joo. niin kuin kaikki tällaiset. Niin kuin, niin. Onko Mutta siitä sä ironisesti myöskin näet, että Korian. koko korjaan? Puff ja Perra kattoo näitä. Lol. Niin kuin, Perra on tietysti vähän sekaisin tästä Se on nyt koko niinku hommasta. todella, ja keskittyy siihen se ei putkeen, joka jotenkin, se ei hohtaa jotenkin niinku eniten. ehkä kyseenalaista sitä, että miksi te kaikki hohdatte, mutta sä oot ehkä enemmän sellainen, että mitäs vittua. Hohtaako Very Perra? interesting. Joo, Perrakin hohtaa. Te kaikki hohdatte. Sä niinku oletit näkeväs, että te kaksi ja ehkä vähän, että Perra, mutta Korian ei ollut ehkä sellainen, mitä sä mietit, että Ehkä pitäisi tällä paikalla on keskittyä vähän tuohon huoneeseen menemiseen. Ehkä mutta tällä siis, paikalla on vähän kummallinen tosiaan vaikutus meihin kaikkiin. Joo. Holy Perra, Jesus! Perra yrittää niinku tavallaan ravistaa, että niinku, okei, nyt meillä tuo on... on teidän Detect Magicin concentration, koska se kestää vain minuutin. mennään ainakin sinne Perralla. huoneeseen sisään. Siellä Jos ei siltä ole huoneesta. niinku fightissa. Hohtaako se oven läpi siellä huoneessa mulle joku? Sä et näe siitä niinku oven läpi. Niinku. Kestää 10 minuuttia. Eli Ihmettelen tuota- vieläkin sitä Varmasti hohdetta, minuutti. kun mä en näe kenenkään hohtavan enkä tehdä mitään Tää muuta. up to 10 minutes. Pitäisikö sillä, että nyt joku yrittää snäpäyttää, lyö mua niinku olkapäähän tai poskelle tai jotakin, että nyt herää pahvi, että no niin nyt, kiitos. Ja Saako mäkin vähän lyö? ilman muuta. Ja silleen Perralle se on vaan semmonen niinku kärpä. Sellainen sä oot just the moment. Vierma tosiaan tietää sanoa, että se nopeasti sanoo, että yleensä Detect Magic ei huomioi niinku spellcastereita, että jos niillä on magic-voimia, vaan magic-itemit tai tällaiset, mutta tämä paikka voi vaikuttaa siihen, että sä näet niinku sen, että mä oon kykenevä as for magic, tai että me ollaan on mä Joo. kummallinen itse asiassa. Mut let's go! Täällä on, Let's että if you sense go. magic in this way, you can use your action to see a faint aura around you, any visible creature or object in the area that bears magic. Ja niinku bears magic on them. No niinku siis, että jos on Not jollakin... in them. Niin. Mä googletin sen just, että Detect Magic doesn't niinku detect spellcasters. Mitä tämä Necessarily. tarkoittaa sitten, Necessarily. että and you learn its school of magic if any? Se tarkoittaa, kun Magicissa on niinku erilaisia schooleja, jokaisella spellillä on niinku erilainen, niinku, esimerkiksi tämä niinku, Detect Magic on first level divination, niin se divination on se school. On Sitten se, niitä okei, kaikkia joo. enchantmenttia ja muuta. Niin. Tai Joo. necromancy tai... Aivan. No niin, kiitos. Joo. No niin, mä menen valmiuteen siihen, kysyn, onko kaikki valmiina ja otan sitä
pois sitä työkalua Joo, siitä. mä valmistaudun kahtoon sinne ja valmistelen sen mun. Sammutetaanko me lyhdyt, soihdut tässä vaiheessa? Vai pidetäänkö ne päällä? Viekää ne sinne taaksepäin. No joo. Joo. Selvä, mä otan pois sen työkalun ja raotan vähän sitä ovia. Sillä, että mä pääsen kurkkaan sinne. Niin. Sä kurkkaat sinne. Mm. Kun sä katsot sinne huoneeseen ja sinne sä tiedät, missä se reikä on, mistä sieltä tuli, niin just kun sä käännyt kattoon sinne, niin sä näet jotain siinä luolan suulla. Heitä mulle perception. Mm. 19. Se lähtee, kun se näkee sut, niin se ampasee sinne ja lähtee, niin kuin sä kuulette sen, että se lähtee niin kuin tiputtautumaan niin kuin sitä seinää pitkin sinne reikään. Sä näet, että se oli plaitti. Täällä oli plaitti. Mutta se oli sellainen plaitti, joka näytti erilaiselta. Näittekö te sitä plaittia siellä? Niin kuin Kyllä me Korian nähtiin. näki. Te näitte kanssa Kyllä sen me plaitin nähtiin siellä. kaikki niitä. Se näytti siltä, mitä se näytti siellä metsässä. Se oli terveellinen terveellinen. plaitti. Terve plaitti. Niin. Siis se on normaali. mitä Normaalin pihallakin. näköinen plaitti. Okei. Ja te kuulette. Niin kuin, Mutta menikö se siis kauemmas pois? Se meni sinne koloon. ja sitten te ette kuule mitään. Eli nyt mä avaan sen oven siitä kokonaan ja soihtuu Valoo sinne eteenpäin. mun staffista. Joo. Okei, näkyykö siellä huoneessa mitään nyt Ei, muuta? se on muuten tyhjä. Just like we left it. Eli sitten Perraanikin lähtee kävelemään suoraan siihen aukon kohdalle ja niin kuin yrittää vähän. Mitäs se oli se, oliko se palannut arkku, se tippui sinne sisään vai? Se tippui sinne sisään, Joo, niin okei. kun sä katsot sinne, Joo. niin sä näet sellaisen pitkän käytävän alaspäin. Se soihdun valo, paljonkohan se olisi se soihdun valo? Sä et näe ihan sinne pohjalle. Se on 150 fiittiä on se syvyys ja se olikohan se joku 20 fiittiä tosta. Joo, sä et näe sinne Joo. pohjalle, mutta sä näet, että, kun sä jäät siihen kuuntelemaan, niin sä et myöskään kuule enää mitään. Sä myöskin kuulit sen, kun joku lähti niin kuin Joo. tiputtautumaan alas niitä seiniä pitkin. Onko 20 fiittiä niinku, brightia ja Sitten 20 tulee- fiittiä dimmiä. Joo, niin ei sulla ole mitään maista nähdä pohjalle. Onko se niinku kuin kaivo, että se menee suoraan alaspäin? Se oli vähän Voiko sellainen, että vähän se oli kaivettu siihen, että se menee vähän niin kuin sillai, se menee suht suoraan, mutta se ei ole niin kuin sellainen luotisuora. suoraan, joo. Että siinä on niin kuin kohtia, jossa esimerkiksi kiipeileminen on vähän helpompaa, koska se tavallaan, siinä on vähän niin kuin sellainen kieleke, mistä voi ottaa niin kuin kiinni. Se on niin kuin elävää se meno sinne. Kun sinne. niinku, jos yrittää laskeutua tai sitten kavuta ylös, niin se on niinku pakollinen, että sulla on köysi tai joku apuväline. Joo, kyllä sulla pitää olla niin kuin joku apuväline siinä. että sä Korjanihan me laskettiin silloin sinne Joo. alaspäin, vai kuinka paljon. Mutta Torta hetki, mä katselen, mä vilkaisen, näkyykö siinä maassa sitä pollenin kättä, mikä silloin lyötiin siltä ekalta pollenilta sekä siitä. Itse asiassa ei näy. Laitit on vienyt sen. Syönys. haudannut. Summonoinut. Ehkä me lähdetään nyt pitää- vetään tästä alaspäin. Tiputetaanko pekonia sinne nyt ensiksi? Joo, ja pekoni. Niinku sinne, onko sulla vielä? Sä otit uutta pekonia varmaan Joo. siellä, kun sä muistat, että niin saatana, mä söin. Aamupalapekonit sinne. Eli sinne nakkellaan sitä ruokaa ja kuunnellaan, että kuuluuko mitään, tapahtuuko Nyt mä kyllä vähän mitään. ihmettelen tätä hommaa, että miksi siellä on terve plaitti. Miksi, miten niin? Kaikki metaface. Joo. No, mutta jos täällä on plaitteja, niin eihän Niin, mitään mutta kun autoa ole. ei ne ollut pahoja. Ehkä se Plaitit. voi... Niin. Nehän uhkas meitä, me lähdettiin pakoon Mikä niitä. uhka? Siis kun noin, niin Niin, Voi tehdä inside checkin. teen. Sä voit myöskin laita deception, koska sä yrität ottaa jotenkin sanoja takaisin. Se puhuit heitän vähän kans. ohi suun, joo. Periaatteessa kaikki, jos Puffki haluaa epäillä, se voi toki vaan mennä vaan niin kuin 13. 13. 17. kun teillä on contesting, niin sä oot sillain niin kuin, että sä haluaisit uskoa, mutta sitten tai niin kuin sillä että Korja nyt voi puhua ihan mitä tahansa ja se voi fiksaantua ihan mihin tahansa. Mutta sitten kun sä näet, että Viarnasta, että sen silmät seristyy, niin sä alat sillain, että okei, että onko tässä nyt No kun siellä jotain. mettässä oli se plaitti ja se ei tehnyt mitään.
Ei se ehtinyt tekemään, kun se opettaja vei meidät pois sieltä. Ei se halunnut tehdä mitään pahaa. Mitäs se opettaja sanoi niistä plaiteista? Että ne on vaarallisia. Niin Vierna. eihän me tiedetä sitä, että ehkä nyt on parempi vaan olla varovainen ja tappaa kaikki, jotka sitä yrittää ynkiä eteenpäin. Mutta ei niitä halua tappaa. Tapetaan kaikki, joka yrittää aktiivisesti tappaa meidät. Niin. Jos sille huutaa ja varoittaa sitä. Kellekä. tapetaan. Blightille. Niin. Mitä? No, kun se Tiedätkö sä on jotain toinen. nyt, mitä me ei tiedetä? Se mädäntynyt. Niin. Vierna on hyvin sus tästä sun niinku Vierna on sus, sä et tiedä mikä se on, mutta susta Korjan ei puhu, se ei kerro kaikkea nyt. Sä et nyt oikein kerro kaikkea, Korjan. No kun ei se mettässä ollut Blight ollut paha. Mistä sä sen tiedät? No kun ei se ollut paha, kun se ei tehnyt mulle mitään. No siis toisaalta Korjan on ihan Niin. oikeassa, että ne on yrittänyt aiemmin niinku vaan häätää ihmisiä pois sieltä, mutta Ne ei se yrittänyt häätää sieltä poiskaan. So confusing. mennään vaan alas katsomaan sillä niinku, kuuluuko sieltä alhaalta mitään. Kun te olette nyt ähänännyt tässä, niin kuin puhunut tästä ja odottaneet, että joku tulisi mahdollisesti söisi ne pekonit, niin ei ole kuulunut mitään. Te ette enää haista varsinaisesti pekonia sieltä alhaalta, mutta niin kuin ei ole myöskään kuulunut, että kukaan niin kuin kraapisi siellä mitenkään. Mutta me tiedetään, että siellä on Blightti, ainakin yksi, niin jos se ei aktiivisesti yritä tappaa meitä, niin ei nyt tehdä siitä vihollista. Mutta katsotaan siinä sitten vähän sillai, mennään varovasti ja jos joku nyt hyökkää meitä kimppuun, niin kuka ties ne Blightit ei tykkää siitä pollenista ja ne on tullut meidän avuksi tai jotain. Tiesikö näet, että se on pollen? Ei tiennyt. Niin. Ja korjaan Mä tota- mätä Niin, se paise. siitä mädäntyneestä ne. Niin. Jeppe oli sellainen, niin kuin, että se on... Niin ehkä terveet Blightit ja tällaiset mädäntyneet Blightit on vihollisia keskenään. Mennään sillä. Korjaan, mitä sä tiedät näistä Blighteista? Sä oot lukenut 2 vuorokautta tosi paljon kaikkea. Onko sä oppinut jotakin uutta, mitä sä et ole vielä huomannut meille sanoa? Löytynyt niistä kirjoista oikein ja kukaan ei tunnu tietävän mitään, eikä ne mitään puhunut ne Blightit siltä. Ei puhunut mitään. Kellekä? Milloin? Niin kuin mulle. Koska? No viime yönä. Mitä? Mitä? Jaha, Tarkoitatko sä nyt siis silloin, kun me oltiin sen opettajan kanssa siellä? Näin ne puhunut silloinkaan. Missä onko sä se- olit viime yönä? Menikö sä ulos? Mä kävin siellä mettässä. Siis koska? No viime yönä. Mitä? No ei se Blightti tehnyt mitään. Tai siis se laittoi kädet mun käsien viereen ja sitten kädet tuntui lämpimältä ja oudolta. Mutta sitten se lähti Puff pois. takana on sillä, että I Mä have kerron read niille- balance about this one. Mä sanoin niille, että jotain pahaa on tapahtumassa ja siellä oli sellaisia niitä mädäntyneitä ja ei sanonut mitään ja se lähti pois. Sä olit yksin. Niin kuin, Joo. Mutta mä en ottanut soittua mukaan, ettei ne pelästy. ei tietenkään ottanut. Miksi? Joo, Tietenkään oot. okei. Vierna menee tästä sillä niin kuin, Kaikki muut saa psychic damage yhden, koska tässä sattuu niin lujaa sielu, niin saa. miksi et sä kertonut, että sä haluat mennä sinne? Mä tiedän. No en mä koskaan kotonakaan kertonut. Tai yleensä aina kaikki kielsi. Tai No ehkä mekin olisi siksi varmaan kyllä kielletty, mutta me oltais voitu tulla sun mukaan. Tai ei ketään kiinnostanut ennemmin. Et sä kysynyt? Kukaan on yleensä kiinnostunut siitä asiasta. Meitä kiinnostaa. Hei, sä Mä oot pystyn Viernan niinku iskeen niinku johonkin niinku traumoihin. Sä oot siis yksi meistä. Mitä sulla on sattunut jotakin? Me ei oltaisi oltu... Ei sattunut. Mutta olisi voinut sattua. Mieti, miten me olisi herätty siihen, että sua ei näy. Ja me ei tiedetä yhtään, missä sä oot. Million Mä pieces. tiesin, että mä oon siellä mettässä. Mutta me ei tiedetty. Okei, no niin, nyt. Älä Tähän mene enää palataan yksin. vielä. Älä mene yksin. Tai jos meet, niin kerro meille. Okei. Mutta Mutta- meneekö mä nyt ensimmäisenä tonne Voi monttuun? jumalauta, et enää mene. Mutta jos mä näen sen Blightin ja se sattuu olla se sama kuin eilen, niin Niin Mä siis se voin tosiaan, varoittaa sillä sitä. oli jonkinlainen yhteys sen jonkun Blightin kanssa ja
En mä tiedä, mitä Ei siinä se oikein käynyt sun tapahtui. kimppu. Hei, me Okei. mennään Korjaninkaan. Mä koskin niitä juurissa olevia jälkiä. Okei. Okay. Ja sitten siihen tuli joku uusi plaitti ja sitten se koski niitä samoja jälkiä ja se tuntui erilaiselta. Oho. Tää on aika söpöä oikeastaan. Mä unohdan, että mä oon vihainen sulle. Joten ehkä sä meet, kun sulla on jonkinlainen yhteys nyt näihin plaitteihin. Me ei pitäisi palkita sitä tällaisesta käytöksestä, mutta ehkä se silti voi mennä ensin sinne. Perralla on niinku pään sisällä sitä, kuinka joku voi olla näin tyhmä ja ajattelematon. Se ei sano sitä ääneen, mutta se on niinku epäuskon vallasta. No niin, joo. Mä näin kumminkin aika kauas, Joo. jotta jos sieltä joku tulee, niin te ehditte hinata mut ajoissa pois. Jos sä niinku näet kauas, niin miksi Jos sä teet tuollaista? Niin mä voin jättää sen soihdun tänne ylös, niin se plaitti ei pelästy. Okei, no Okei, joo, selvä. tässä on järkeä, myönnän. Pitäisikö sitten Korjanin ja Viernan mennä sinne alas, kun pimeä näkö abilities ja tälleen kaikkea hienoa. Vai odotatteko te ensin siinä? Odotetaan nyt ensin siinä ja Mä näen vähän, lasketaan että mitä Korjaan, siellä että se alhaalla niin kuin alas. Dipataan Korjania. Kyllä, ihan niin kuin viime kerralla. Se on niinku pilikillä siinä. Korjaan kävi viime yönä keksimässä Secret Handshakein plaittia, Joo. niin se voi mennä sinne sitten. Kuuluu hän läpsyttely. Joo, niin te haluatte nyt laskea Korjanin Joo, sinne. mä sidon Raid. köyden itseni ympärille taas kerran. Meillä on onko se yksi yhtenäinen köysi, se järjettömän pitkä köysi? Joo, on. Oh, no niin, joo. No mä siirroin sen toisen pään itteni ympärille ja sitten otatko se sellaisen vuorikiipeilijämaisen jutun, että sä pystyt laskemaan sitä? Kyllä joo, että se niinku seljän takaa menee. Että se niinku, mä annan sitä Joo. köyttä sulle. Dexterity check ja strength check. Tässä voikin mennä sitten vituiksi. Ei, niin vois varmaan heitellä vähän jotakin apunoppaa. Puff on sillä, että odottakaa. Kaiden se Korjanin. Korjaan saa Joo. kaidan multa. Bardic Inspiration. No sitten vaikka Ei Perralle. tarvitse. Ei Ai tarvitse. jaa. Mitä sä heitit? 20. Oi. 8 ja mitä sitten? 1d4. 10. Ja mulla on se 23 yhteensä. Joo. Joo, kaidanisesta Mitä oli Bardicista 1d4. tuli? 1d6. Mutta se meni jo. Mutta sillä ei ole väliä, koska vaikka sinä vähän lipsut, Joo. ehkä Mä sä oot pysyn vähän siinä liian köyden innokas päässä. mennä, sä haluaisit mennä paljon nopeammin, mutta Perra on niinku, nyt se on taas niinku silloin missio ja se on, että vittu tää Korjaan pitää hengissä. Ei niinku, Sutis ihan vain köyden muuten, päässä. joo, niinku se niinku Korjaan yrittää niinku juosta niinku hihnassa oleva koira sinne alas niinku suoraan. Niin Perra on niinku ottanut, että nyt mä olen niinku ankara äitimoodi. Että jos toi kuolee, niin se kuolee because I say so, not because... Tuli luottavainen olo hetki. Mitä te kaksi muuta, odotatteko te siinä? Mä odotan hyvin jännittyneenä. Jos kyllä silleen niinku Mä tsempataan varmistaudun siitä. tarttumaan kiinni siihen köyteen, jos joku siis tarvitsee vähän ekstra vetoapua. Miinus strength, varmaan yksi sulla ehkä. Miinus 1. Joo, niinku. Ajatus se on, joka ratkaisee. Te jäätte tosiaan siihen Korjaan laskeutuu sinne alas. Ootteko te siinä vaan, vaihdatteko te mitään sanaa, katseita, toteamusta? Vieran sanoo, että ensi kerralla laitetaan kulkunen Korjaanin nilkkaa eikä kerrota sille mitään. Kyllä, Ei todellakin. välttämättä hyvä. Se taisi sitten vartio koko hyöksi Korjanille. Se on parempi idea. Paljonko se 60 fiitti olikaan metreissä? 60 fiittiä on 18 metriä, 18,3. Ja Niin se pimeän näköisen joo, sen verran mulla. sua lasketaan siitä. Hei, mä muuten näen sinne saatanan pohjalle, kun mulla on 300 fiittiä toi Sä voit tarttis. Sä näet Korjanin ohi sillai hyvin. Se vähän nää, niinku, onko sulla soihtu? Ei, mä jätin sen pois, Sä jätit sitten sen ne pois. pelastus se plaitti. Niin sä näet, kuinka Korjan niinku, menee aika vauhdilla Perran niinku, pidättelemänä sinne alas. Mutta sä näet siellä pohjalla niinku, jotain möykkyisää. Sä ajattelet, mutta se on liikkumatonta. Mm. Ja kun sä oikein niinku, tarkasti niinku, tihrustat, niin sä näet että siellä on ne sarkofagin jäänteet on siellä. Mutta sä et näe siellä mitään sarkofagissa ollutta.
Ja kun mitä alemmas Korian menee, niin Korian niin kuin myöskin näkee, että siinä on ne sarkofagin mustuneet, vähän vielä edelleen kärryävät niin kuin jäänteet. Sun pitää peitellä vähän niin kuin kasvojas niin kuin jollain. Pekonilla höystettynä. Sekin vielä. Ne on edelleen siinä, mutta siinä ei ole sitä sarkofagissa ollutta ruumista. Justi. Ja kun sä pääset siihen laskeutumaan siihen näiden sarkofagin rippeiden, niin se tosiaan on lähtenyt jo niin kuin kallistumaan se, niin kuin, siinä ei nyt ole 90 asteen kulmaa, mutta sellainen kuitenkin, että se sarkofagin niin kuin jäänteet on suurimmaksi osaksi murskautunut siihen paikkaan, eikä ne liu enää alemmaksi. Ja se lähtee tosiaan, niin kuin, se lähtee pujottelemaan se niin kuin vähän enemmän. Se ei ole niin suora kuin tämä oli, että pystyi näkemään sillä about-pohjalle, kun vähän käänteli ja pyöri siinä reijän ympärillä. Mutta nyt se tavallaan se eteenpäin menevä tunneli, niin se menee enemmän sellainen zigzag. Siinä on enemmän sellaista kaivaus ja sellaista niin kuin nopeasti tehtyä kaivausta. Ja tunneli on kuitenkin iso. Sä pystyt seisomaan siellä ja Mitä sä Koriani näet siellä? Silleen pehmeällä äänellä ei Tunnelin! piti huutaa. Niin, kiitos. Onko siellä mitään? Ei näy mitään. Täällä ei näy sitä sarkofagin ruumista eikä täällä ei näy mitään muutakaan täällä tunnelissa. Se alkaa mennä tuonne eteenpäin, mutta sinne ei näe kovin pitkällä. Laskeutuuko se edelleen alas vai meneekö se vaakasuorassa se? sillä että se niin kuin menee vähän niin kuin alaspäin, mutta ei niin kuin jyrkästi enää. Pitäisikö meidän muidenkin alkaa laskeutua? Pitäisikö sun Perra sitottaa köysi johonkin niin kuin kiinni? Onko siellä, mitä siellä huoneen? Siellä on niitä sarkofageja. sarkofageja, joo. Niillä Ja on varmaan sitten- joku kivijalusta tai joku Kyllä muu. ne on, ja ne on aika raskaita, Niin. että niin kuin siihen tarvittiin useampi. Voithan sä sitoa esimerkiksi yhteen sarkofagiin, sitä köyttä kuitenkin piisaa niin, että sä voit sitoa sen Niin. useampaankin sarkofagiin. Totta, että sinne. jos tekin saa sen 8 sinne. Kyllä, ja, joo. Joo, Sä oikein niin kuin keskityt siihen. näen sitä. Kyllä. Mä otan niitä jostain säkistä niitä isoja nauloja ja mä niin kuin nakutan niitä jo parit siihen niin kuin suuaukon sinne niin kuin tunnelin seinään, mitä Joo. mä pystyn. Niin sillä lailla, että niissä saa otettua niin kuin jalan ja käden sijaan. Kyllä, joo. Ja sen köyden onko ne isoja nauloja? Joo. Ne on sellaisia aika paksuja niin kuin rautanauloja, että ne ei ole vaarnoja tai sellaisia, joita voisi käyttää kiipeilemiseen, mutta ne on niin kuin paras mahdollinen ainakin teille kaikille muille. Sulla voi olla vähän, että ne on vähän liian pieniä niin kuin sun käteen, mutta kyllä ne on parempi kuin ei mitään. Jos siihen, mitä sä löit ne naulat siihen, niin voisi tehdä siihenkin sen köyden vetäistä niistä. Jos se katkeekin jostain kumman syystä sieltä ylhäältä, niin se ottaa sen hetkeksi aikaa niihin nauloihin kiinni, ennen kuin se tippuu vapaana sinne. Mm-hmm. No sitten, kun Vierna lähtee alas seuraavana. Nyt on Joo, köys Vierna kiinni. voi lähteä ja iskeä niitä nauloja siinä matkan varrella. Heitä mulle tuo acrobatics siinä, kun sä yrität taiteilla. Samalla kun sä meet alaspäin ja sä yrität myöskin hakata niitä siinä. Sä yrität tehdä jotain hyvin pikkutarkkaa. 21. Joo, ei sulla ollut mitään niinku sä niinku, ei ehkä uskoisi, mutta Vierna on aika hyvä kiipeilemään. Ja te kuulette, kuinka se niinku hakkaa niitä sinne niinku, ja niinku, suurin osa jää sillä aika helposti kiinni ja uppoaa siihen niinku pehmeään maaperään. Miten pitäviä ne on, niin on toinen asia, mutta sulla jää sellaisia jalansijoja sinne sopivassa määrin, että se pystyy niinku, se pystyt laskeutumaan sinne Korianin vierelle sinne alas. Onko Korianin ympärillä edelleen se köysi? No, mä otan sen irti. Joo, sä oot ottanut sen irti. Eli Korian is free, elf. Meikö sä Puffi seuraavaksi? Mä voin tässä vielä jäädä varmistamaan. Joo, vaikka pääseekö sitten omin avuin ihan hyvin tonne? Alas pääsee aina. Joo. Heitä mulle toi dexterity checki ihan vain, että miten sä menet alaspäin. Päidellä. Miten sä kiipeilet. Se voi myöskin olla se acrobatics. No se voi, no itse asiassa jos... Joo, se on, kato, kun se on dex-based anyways, niin se on... No 6 plus 5, 11. Heitä mulle advantagella, koska Vierna on laittanut ne vaarnat sinne, niin 8 plus 5, 13. sä vähän lipsuu, niin kuin muutama niistä vaarnoista pettää, mutta sä niin kuin etenet sen verran varovasti,
ja saat pidettyä kiinni siitä köydestä, joka se köysi pitää, niin sulla ei tule, sä et tipu, mutta sulle tulee sellaisia kivoja säikähdyksen paikkoja, että sä mietit, että onko tämä nyt aivan hullu hommaa mennä jonnekin tällaiseen pieneen paikkaan, mutta sä pääset kanssa sinne alas ilman mitään. Joo, tälle jälkikäteen, niin koska mulla ei ole mitään pimeää näkyä, niin varmaan tortsi kädessä niin Joo. laskeuduin sinne. Joo. Eihän se polta sitä köyttä. Ei se polta sitä köyttä. Sä teet niinku tietoisen, niinku yrität pitää sen mahdollisimman kaukana siinä. No niin, mä tuun Tupaa. kanssa. Ota tortsi. Joo, meetkö sä acrobatics niin kuin sella vai meetkö sä ihan puhtaasti voimiisi luottaen? Sellainen? Voimiin luottaen. Sitten teet mulle athletics. Ei tiedä. 19. Oho. Sä niinku, kuten te Oliko mietitte, sulla, mikä athletics-bonus sulla siellä on? 3. Okei. niin sä te ajattelette sillä, että no Perra on joskus niinku liukunut jonkun käytävän päätteeksi niinku sinne alas. Niin te vähän väistätte, tuutte vähän alas. Te vähän niin kuin väistätte sinne, että jos Perralla tapahtuu niin, että se räjähtää sinne niinku splat. Mutta ei, niinku Perra ei tarvitse mitään vaarnoja tai mitään. Se niinku tiputtaudut niinku sitä köyttä pitkin just sillä aika nopeasti vielä myöskin, että sä et niinku paljonkaan, sun ei tarvitse varoa. Sä luotat voimiin, ne voimat luottaa suhun. Ja se köysi natisee vähän, mutta ne ei anna periksi. Se pysyy niinku paikoillaansa loppuun saakka. Nyt te olette molemmat. Perralla on vähän vaikeuksia. Sun pitää mennä melkein, niinku, jos ei nyt ihan konttausasentoon, niin se on aika matala. Ja Viernalla on kanssa sama, mutta Vierna on niinku sillain niinku sirompi ja pienempi. Sulla on kaikki armorit ja nämä kaikki, niin se ei ole kovinkaan miellyttävä paikka. Mutta se näyttää, että se pysyy samankokoisena se. Ja joku Iilimadon kokoinen on varmaan sen möyrinyt sieltä. Sulle tulee sellainen fiilis. Niin. Mahtavaa. Mä en halua mennä ekana. Korjaniti. Mä voin tulla Korjanin perässä. Mä menen Viernan perässä. Pitäisikö Korjani sun mennä edellä ja me otetaan pieni hajurako siihen, että jos sulla oikeasti on joku juttu niiden kanssa, niin me ei olla aivan heti miekattanas metrin päässä vaan niin kuin. Joo, sopii. Oho. Mutta älä mene kovin kauan, älä mene kovin lujaa, että me ehditään sun mene perässä. juosten. Kiitos. Joo, eli te lähdette siinä sitten. Eli Korjan ekana, sitten tulee Vierna. Sitten tulee Puffi ja sä tuut perässä. Joo, se on aika hauska sellainen efekti, että niinku Korjani ja Puffi voi vaan kävellä siellä niinku tälleen näin, ja sitten te meette sellainen niinku, joko niinku sellaista polvikävelyä tai sellaista kryhäkävelyä, tai sitten se niinku, tai sitten te konttaatte ihan miten te haluatte. Vierna yrittää mennä semmoista kääpiökävelyä. Joo, kyllä. Ja niin kun se pujottelee sillai, että siinä on välistä niin kuin aika rajujakin käännöksiä, mutta te tunnette, miten se koko ajan laskeutuu. Ja se on aika pitkä se käytävä, ja teistä tuntuu, että se vähän niin kuin kiertää itsensä ali sellaiseen niin kuin pitkä iso niin kuin sellainen portaikko, ja te menette sitä hetken aikaa. Siinä tulee muutama kohta sellainen, että te mietitte, että meneekö tämä pienemmäksi. Ja varsinkin Perra siellä perässä on sillä lailla, että meneekö tämä pienemmäksi, koska mä en tuu, jos se niin kuin menee. Mutta se taas laajenee sitten. Ja itse asiassa alkaa pikkuhiljaa niin kuin avartua se, aivan niin kuin sitä oltaisiin niin kuin kaivettu niin kuin vähän enemmän auki. Amen. Mutta Korjan ensimmäisenä sä saavut pimeänäköisenä, sä näet hohdetta kauempaa. Se on sen verran ahdasta luolaa, että teidän perässä tulevien on vaikea nähdä sitä näiden kahden muun yli, mutta myöskin Vierna näkee sellaista himmeää sinistä hohdetta tulevan niin kuin edestäpäin. Täällä hohtaa jotain. Niin hohtaa, mitään se voisi olla. Mennään lähemmäs, varovasti. Mennään vain varovasti sinne. Te niin kuin hiivitte sinne kaikki niin kuin enemmän. Vielä heittäkää mulle hiljempaa. stealth check, kaikki. Onko sulla disadvantage tuosta sun armorista? Jäikö niitä jotakin voimaan, niitä Bardic Inspirationia sun muita? Joo, on mulla niitä tuolla plakkarissa. Stealthi 22. Joo. Oh. Sulla ei ole mitään disadvantagea. Niin on muistelisinkaan joo. 14. 14. 12. Kyllä 16. Okei, teillä oli todella hyvä niin kuin kollektiivinen stealth-checki. Niin te
päädytte sinne hiljaa, ei mitenkään erityisiä ääniä päästään, te keskitytte kaikki siihen, mitä te teette, ja te tuutte sellaiseen niin kuin, älä näytä tätä. En. Mutta te tuutte sellaiseen, niin kuin, se tila hyvin niin kuin, suuresti avartuu siinä, kun te tuutte sellaiseen niin kuin, suureen luolamaiseen tilaan. Vai niin? Niin suureen luolamaiseen niin kuin, tilaan. Ja se näyttää, niin kuin, kaiverulta luolalta, mutta se ei niin kuin, ole sellainen, niin kuin, se on sellainen luonnonluola. Ja siellä näkyy se sininen hohde tulee tosiaan tällaisessa niin kuin kasveista, sienistä ja tällaisesta niin kuin glowing mushrooms. Ja siellä keskellä, te olette sellaisen, niin kuin, jos se on täällä näin, se luola on sellainen niin kuin lattia, niin te tuutte, niin kuin, että te olette tällaisella niin kuin korkealla tällaisesta, niin kuin, vähän niin kuin isojen kivien jyrkänteen niin kuin päällä. Mutta se ei ole niinku pystysuora, vaan se niinku, tavallaan niinku, siitä tulisi niinku kiviä piirtää. On mahdollisuutta laskeutua sinne alas. Ja Vierna näkee sinne, jos tämä nyt vaikka niinku näyttäisi mulle tämän koko kartan, niin mä näkisin, että kuinka pieni iso tämä on. Sä näet, että siellä kauimmaisessa, se luola on aika iso. Sanotaanko, että 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, nyt katsoa karttaa? 10. Ai niin, nuo näkee sen kartan. Niin, Saadaanko me katsoa? Ei se haittaa. Koska niin kuin... Sehän on meidän spoilata itseltä kaikki. Ei, se on ihan sama. 30, 90. Se on sellainen niin kuin 30-metrinen niin kuin, luola. Ja siellä alla on tosiaan, niin kuin, te näette vettä. Te näette sellaisen, tai Vierna näkee sen varmuudella. Te muut niin kuin, ehkä enemmän niin kuin, kuulette sen. Että siellä on niin kuin lähde siellä toisessa nurkassa. Lähde. Ja sitten, että siellä on niin kuin jonkinlainen niin kuin tie pois tai luola niin kuin jatkuu jonnekin muualle. Tuolla on jatkokäytävä mahdollisesti tuolla. Näinkö me mitään niin kuin liikettä tai ei näy, mikään ei liiku. Luoko ne niin kuin valoa ne kasvit? Kyllä. Ja. Te ette välttämättä. Te näette sillai hyvin dim lightisti, mutta näette sellainen niin kuin te kaikki sellaisia niin kuin muotoja ja varjoja. Okei. Ei kuulu vissiin mitään muuta kuin semmoinen veten lotina, että tuoksuuko se jotenkin omituiselta? Tai... Se tuoksuu niin kuin se märältä luolalta. Joo. Tietääköhän sinne koulussa, että täällä on tällainen iso luola täällä koulun alla? En tiedä. Luulisin, että ne olisi sanonut, jos tämmöinen täällä olisi. Mm. Onko se niinku, näyttääkö se siltä, että se jotenkin, onko sinne sitten siihen monia, onko siihen niinku monta tavallaan tuloaukkoa tai tälleen? Siellä on niin kuin, te mihinkä te tulitte, niin vaikuttaa siltä, että kun te katsotte ympärille, niin että tätä aukkoa ei pitäisi niin kuin olemaan. Että se luolan, mitä sä näet, se reitti, niin se näyttää siltä, että se luola on niin kuin muotoutunut niin kuin pitkän ajan saatossa. Että tämä, mistä te tuutte, on kaivettu. Just. Okei, eli joku on kaivautunut täältä tonne koulun niin kuin ali. Kyllä. Ja sinne kellariin, mutta tänne on joku muu tuloaukko mahdollisesti tuolla. Onko tämä sellainen luonnonmuovaava? Kyllä, se on niinku sellainen oikein niinku korkea iso. No se selittäisi, millä nämä pääsee Blightit ja muut tänne. Kyllä. Ehkä me mennään tutkimaan, lähdetään Kyllä. tästä, laskeudutaan siihen alas niistä kiviä ja mennään. Vierna on nyt taas, kun ei välittömästi näy iilimatoja siellä, niin Vierna on sillä, että okei, nyt mä vähän rohkaistun taas. Tunnistaako joku niitä sieniä? Onko Korjan nähnyt tämmöisiä koskaan aikaisemmin? Jos sä teet nature checkin, niin sitten... Vierna on kanssa elänyt luola-alueen lähellä, niin Viernakin voisi voit tehdä advantagella, koska sulla on tällainen luontainen... 9. Dirty 20. Korjan kattoo niitä, sä ehkä enemmänkin mesmeroidut siitä, että ne hohtaa ja ylipäätään sä voit piirtää ne, sä voit ehkä ottaa niistä niinku pieniä näytteitä. Ne on aika isoja sellaisia sieniä. Niitä varmasti jollakin. Vierna niinku
Vierna, niin voit kertoa ääneen, että nämä on tällaisia aika tyypillisiä niin kuin luolissa eläviä tällaisia glowing mushrooms. Niistäkin voi tehdä niin kuin ehkä jotain, mutta ne ei ole niin kuin inherently mitään niin kuin maagisia tai mitään tällaisia, niin kuin, eikä myöskään myrkyllisiä. Että sulle ne tuo mieleen ehkä niin kuin kodin. Ja sulle tulee niin kuin parempi mieli siitä, että tosiaan tällaista, niin kuin, aivan, että tällaista on myöskin muualla, ei pelkästään siellä. Mä piirrän niistä kuvan. Joo. Otan vähän joukkoon. Me lähdetään, Vierna varmaan lähtee sitten ensimmäisenä, silloin se valo siinä sauvassa taas ja me lähtee menemään siinä vähän katteleen ympärillä, että mitä siellä niin kuin näkyy. Mahdutaanko me kulkemaan vierekkäin siinä kaikki? Joo, kun te laskeudutte siihen alas, niin sehän on aivan helvetin iso se luola, niin no te voitte niin kuin kaikki lähteä suurin piirtein eri suuntaan, ettekä välttämättä edes kaikki näe toisianne, jos ei teillä ole niin kuin, jos ei olisi soihtuja ja niitä glowing mushroomeja, että se on sen verran laaja luola ja pitkä luola. Jos me mennään keskellä, me ei nähdä pimeässä mitään, niin Joo. näemme reunoille. Perception check oikeastaan kaikilta. Vähän jännittää. 17. 11. Oi! 22 ja natural 20 Niin, oli siellä 22. pahoja. Korian on niin mesmerized about this, että niinku täällä on kasveja, joita se voi piirtää ja täällä on ylipäätänsä ja sä oot niinku unohtanutkin sen, että sun pitää pelastaa joku blightit tai jotain niinku hetkeksi. Sä jäät vaan niinku tutkiin niitä kaikenlaisia erilaisia kasvia. Siltäkin varalta, että ne sienet saattaa olla samaa lajia, mutta kun ne näyttää vähän erilaisilta. Mitä Vierna heitti? 11. Mitä Perra heitti? Oliko se enemmän kuin 11? Se oli joku 14. 17 sulla. Eikö 17? Niin. Joo. Vierna, sä havaitset siinä alla sellaista, tai kun te meette, ja Perra havaitsee, tai Vierna havaitsee ennen kaikkea sen liman, jota siinä on. Ja sulla tulee heti, heitä mulla itse asiassa se D20. Wisdom saving throw. No ihan hyvä, että se oli natural 20 ja 25. Okay, hyvä. Koska niin kun sä heti oot sillai, sulla niin kun välähtää mielessä ne iilimadot, mutta sä pystyt taistelemaan itse siitä, niin kun, siitä ällötyksestä ja siitä susta nousevasta niin kun, sellaisesta pelosta irti. Mä vähän meen pikkasen kauemmas niistä limaa. Joo, sä niin kun väistät niitä oikein niin kun ylikorostetusti. Joo. Sitten Perra näkee siinä maassa niin kun, sä näet limaa, mutta se haju on se, minkä sä tunnet ensin. Ja se on niin kuin sellainen pitkä, aivan niin kuin sitä oltaisiin vedetty jotakin siinä. Ja kun sä katsot vähän lähempää ja yrität pidellä nenässä, koska se haisee ihan hirvittävälle, niin sulla tulee niin kuin mieleen, että mitä sille kävikään sille pollenille. Tai niille polleneille, että sille, joka tiputettiin, joka Niin. päälle tiputettiin sitä sarkofagia, koska sitä ei nimittäin ole tässä ollut. Ja että mitäs se olikaan muuten tuolla luolassa se, kun siinä tuntui joskus vähän jotain märkää siinä, kun te tulitte. Niin. Ja puff, sä havaitset, tai oikeastaan kuulet, että ei se luola ole aivan tyhjä, vaan että siellä lammen läheisyydessä liikkuu jotain. Ne vaan liikkuu tosi hitaasti. Lammen läheisyydessä on jotain. Ne liikkuu hitaasti. Näkeekö niin sinne asti sinne lammelle? Vierna näkee, mä nyt voin sanoa, että kun siellä on sen verran valosaa, että tiedätte minne katsoa, niin te kaikki näette niin kuin liikettä. Vierna näkee, että siellä on 3-4. Sä et ole ihan varma, koska ne vähän niin kuin limittyy toisiinsa jotenkin, ne olette sen verran kaukana vielä. Niin 3-4 niin kuin plaittia. Siellä on plaitteja. Ja ne tuntuu niin kuin puuhastelevan jonkun ympärillä siinä, mutta ne ei ole havainnut teitä vielä. Ne äänää. Korian. Nyt on Korianin hetki. Nyt on sun hetki loistaa. This is your moment. We need you. Mihin? Kuski. Tuolla on plaitteja ja ne ähnää jotakin. Me juttelee niille. Älä säikäytä niitä. Uskallaksä mennä sinne? Me jäädään tänne taaksepäin, ettei ne pelästy meitä, mutta jos sut syödään, niin sori. Sori siitä. Okei. Joo.
Sähän niistä niin tykkäsit, niin me ei katsomaan, mitä ne tekee. Pussaa. Niin kuin luvan kanssa. No niin, Joo. kerrankin. Tää on uusi juttu. Sut halutaan tekevään jotain sellaista, mikä on hämäävää. niinku, kyllä. Ja se on nyt spesialisti. Tämä antaa Lähinnä niin kuin kuin tästä. soihtuunsa jollekin ja näin ja sitten lähden lähestymään niitä. Miten sä lähestytkö sä niitä sillain niinku hitaasti? Yritätkö sä stealthata? Yritätkö sä niinku Mä yritän mennä sillä ihan niin kuin normaalisti? avoimesti, normaalisti, Joo. Sä että et en niinku mitenkään säikytä salaille, että ne huomaa ajoissa ja sitten vaikka vähän moikkaan niitä. Hei, Moi. moikka. Heippali hei! Moiksuli moi! Jos Odottakaa. siltä varalta, että jos niinku, siis ne näyttää alkavan uhata niinku Koriania, niin mä valmistelen Sacred Flamea. Okei. Okay. Elikkä sä isket sillä, jos ne niinku... Jos ne hyökkää. Joo. Ja mä vain valmistaudun juoksemaan sinne. Sä oot niinku valmis niinku kaikkiin. Blind sight on, että ne näkee, vaikka ne ei tavallaan näe. Sillä lailla, että ne on tietoisia siitä, että jos joku tulee siihen niiden radiukseen siitä. Ne tietää, että sä tuut niinku lähelle. Mutta sä pääset niitä tosi lähelle ennen kuin yksikään niistä kääntyy sun luo. Tai sua kohti. Ja se, kun ne kääntyy, ja te näette tämän siis kauempaa, niin kun te ette tuu lähelle, että ne ei tee Korianille mitään. Se yksi niistä plaiteista on sellainen, niin kuin, se tulee lähemmäksi vähän niin kuin sua ja ojentaa vähän niin kuin sillain niin kuin sitä kättään. Mutta se ei niin kuin halua ottaa susta kiinni, mutta se vähän niin kuin tavallaan niin kuin, Yrittääkö se ohjata mua? vähän niin kuin sillain niin kuin näyttää, että tässä näin, olkaa hyvä. Tai sillain niin kuin ohjata niin kuin sua lähemmäksi. Sulle tulee sellainen fiilis, että se on se sama plaitti, minkä sä näit siellä metsässä. Joo. Mä tuun siihen lähemmäs. Näinkö mä sen, miten ne on tutkimassa siinä? Joo, kun sä pääset siihen lähelle, niin se haju vetää sua niin kuin, heitä mulle Constitution saving throw. Vetää turpaa. Se vetää niin kuin literaalisesti. Se ei ole perra, mutta se on se. Nyt kävi nousee pää. Kävi just. 3. Tuliko ykkönenkin? Tuliko ykkönen kenties? 6. Se iskee, sä joudut siis nielemään Joo. jotain, joka susta nousi takaisin alas. Koska Pekonia. se haju on aivan, ja varsinkin kun se on vielä kuollut mädäntyvä haju, niin se on niinku 10-kertainen. Mutta ja susta tuntuu, että sulta lähtee, niin kuin meinaa lähteä tajukin siinä samalla. Joo. Mutta sä kuitenkin keskityt siihen, mitä sä näet. Ja se on tosiaan se ei hyvinvoiva plaitti. Se on siinä aikamoisena muusina, paloina. Molemmat siinä on ne kädet siinä. Ja No niin, onko se polleni? se on se polleni. Ja sä näet, että nämä 3 muuta niin kuin plaittia siinä yrittää niin kuin kasata sitä jotenkin. Ja sitten välillä ne on hyvin siinä lammen rannalla. Ja ne yrittää niin kuin, vähän niin kuin hilata sitä sinne veteen. Sitä plaittia. Auttaisiko se vesi siitä? Eli ne yrittää Mitä siellä tapahtuu? Täällä on se. Sitten jos sä jäät siihen, niin se plaitti antaa sun olla, mutta sekin alkaa niinku puuhastella, auttaa niitä. Että ne on hyvin hitaita niiden liikkeet ja ne on vähän kömpelöitäkin, kun niillä ei ole käsiä, mutta ne ihan selkeästi kaikki yrittää yhteisesti työntää sitä sinne veteen. Mä yritän auttaa. Itse mä sanon niille, että saadaanko me auttaa, saadaanko pyytää apua. Ne ei katsotaan. Sanoiko se ton commoniksi? Joo. Samalla millä mä oon muutenkin jutellut niiden kanssa. Ne
tämä, jonka kanssa sä oot ollut niin kuin tekemisissä, niin on niin kuin, se katsoo sua, mutta se niin kuin heilauttaa kättään niin kuin, vähän sillain niin kuin poispäin. Sä et oikein ymmärrä, mitä se niinku tarkoittaa, koska se ensin tuntuu vetävän sua siihen, mutta sitten se ei, niinku tuossa kun sä kysyit, että saako auttaa, niin se heilauttaa kättään. Mutta se ei häädä sua pois, ne vaan ähnää sitä sinne veteen. Uskalletaanko me tulla lähemmäs? Mä huudan Perralle, että jätä soihtu pois ja tuu tänne. Vierna kanssa laskee sen palavan soihdun maahan ja lähtee vahingossa varovasti lähestymään. Vahingossa lähtee. Koska sitä kiinnostaa nämä blightit nyt, kun siis sen isä on druidi ja kaikkea luontomagicia ja tällaista, niin sitä kiinnostaa, niin se vähän niin kuin uteliaisuutta lähtee tulemaan lähemmäs. Menettekö te kaikki sinne? Mennään kaikki. Joo. Kaikki sammuttaa soihdut. Joo, ja te tuutte siihen niin kuin sillä että tuutteko te kaikki sellainen niin kuin... Rauhallisesti. Teillä ei ole enää Detect Magicia, ei se tippu tuossa, Joo, kun te tänne aikaa ryömitte. Ja niin kuin Täällä haisee sitä aika pahalle, että varautukaa siihen. kuinka lähelle te menette sitä? Vai te tuutte mahdollisesti, kun Korian tietää, missä se on se, joka haisee, se on tavallaan siinä rajalla, niin menettekö te sen rajan yli siitä vai jäättekö te Korianin taakse sillä Mä jään että- vähän Korianin Jäädään taakse. Niin teidän ei tarvitse Joo. heistää Constitution Saving Throw. Ja sua se vähän yllätti, koska sä menit sinne vähän niin kuin sillain niin kuin uteliaisuutta nokka edellä. Ja sä edelleenkin nieleskelet siinä vähän sellainen. Korian näyttää siinä, että se on tosi kalpea. Onks kaikki hyvin? Tää on aika paha haju. Tekin haistatte sen, mutta se ei Joo. niin kuin, te olette vähän sellainen, niin kuin te osaatte jo vähän varoa sitä. No yrittää ehkä saada tonne veteen jollain lailla. En tiedä miksi. Mä Mutta sanoisin, pitäisikö että niitä auttaa siinä? Ne niin kuin blightit, se joka on sun kanssa ollut siinä ohjastanut, niin se ei niin kuin tunnu reagoivan näihin, mutta nämä 3 muuta niin kuin selkeästi reagoi teihin muihin ja ne niin kuin lähtee vähän niin kuin perääntymään sillä lailla, että ne vähän niin kuin säikähtää sitä ajatuksistaan Näytän teitä. niille vähän sillä, että ihan vaan. Ja sitten tämä yksi blighti niin kuin on kans sillä lailla, se niin kuin tekee sen ohjaavan liikkeen niille, niin kuin niille muille ja se koskettaa niitä ja niiden tavallaan ne oksat niin kuin limittyy hetkeksi. Ja se vähän niin kuin, se tuntuu teistä, että se vähän niin kuin rauhoittelisi se yksi niitä. Ja sitten ne, niin kuin, ne epäröiden tulee siihen vähän niin kuin, tiedätkö sellainen hyvin skittish eläin tai koira tai kissa, joka haluaa niin kuin, tulla syömään, mutta se pelkää sitä, joka on siinä lähellä, niin se tulee sellainen nykien takaisin ja ne alkaa vetää sitä sinne. Se on tässä vaiheessa siinä, kun te olette siihen tullut, niin se on niin kuin osittain vedessä se. annetaan niiden tehdä ihan rauhassa. Joo. Joo, jäädään vain seuraamaan. Että jos joku auttaa, niin se on Korian, joka auttaa. Ja ne tosiaan, jos te annatte niiden puuhastella siinä, niin ne puuhastelee ihan niin kuin ihan rauhassa se sinne. Siinä menee aika sillä kauan. Ne selkeästi niin kuin, ne nostelee niitä irtopaloja niin kuin aina koko ajan niin kuin kasaksi ja ne niin kuin silittää niin kuin sitä ja sitten ne silittää niin kuin toisiaan ja sitten ne näette, miten se niin kuin sen pollenista tullut se plaitti tavallaan niin kuin levittyy vähän niin kuin niihinkin. Mutta ne niin kuin mutta ne ei niinku tunnu reagoivan siihen, mutta ne niinku selkeästi teillä tulee vähän sellainen fiilis, että aivan niinku te olisitte katsomassa jotakin hautausta tai jotain, että ne niinku suree toisiaan tai sitä. Ja sitten se saa tosiaan työnnettyä sinne veteen ja ne alkaa, niin kuin, ne menee osittain myöskin itse, ne menee sinne veteen myöskin, ne ei niin kuin pelkää sitä. Että ainoa, joka siinä rannalla on, niin on se niin kuin blighti, jonka kanssa sä oot niin sanotusti keskustellut tai ollut katsekontaktissa. Ja se vähän niin kuin katsoo niiden siinä perään, mutta se myöskin kääntyy kattoo niin kuin teitä. Vierna ottaa pari askelta niin kuin lähemmäs sillä rauhallisesti. Joo, se, ei niin kuin, se pysyy paikoillaan. Ja niin kuin
Se niinku, onko sulla se sauva siinä? On. Onko se sauva, niinku, se on varmaan sellainen puinen? Joo, se on puinen perussauva, jossa on vähän niin kuin semmoinen pitkä oksamainen. Ja se, niinku, se kurottaa sitä kohti ja se niinku haluaisi, niinku, jos et sä vedä sitä sauvaa pois, niin se kiertyisi sen sauvan ympärille niinku, aika lähellä sitä. Sehän on sellainen sauva, jossa on sitten siellä ylhäällä sellainen, niin aika lähellä sitä niin sanottua nokkaa tai sitä. Niin se kiertyy ja pitelee sitä hetken ja sitten se irrottaa otteensa. Tapahtuuko niinku mitään? Et sä ainakaan, niinku, sä pidät sitä sauvasta kiinni. Sä tunnet ehkä jonkinlaista lämpöä. Sulla tulee vähän niin kuin jotenkin sellainen, koska sun isä on druidi, niin sulla tulisi vähän niin kuin sellainen, että voisiko tässä olla jotain, niin kuin jos joku teistä olisi druidi, niin pystyisittekö te jotenkin niin kuin magically niin kuin, kommunikoimaan näiden kanssa, tai olisitteko te enemmän niin kuin läsnä, mutta ei sulle tule niin kuin huonoakaan fiilistä siitä. Vähän niin kuin utelias. Se tuntuu, että mä teillä ei ole... kättä sille. Okei. Okay. Ja että tekeekö se mitään, koskeeko se mitään tai... Se on vähän niin kuin sellainen pöllön poikainen sillain, niin kuin, että se kääntää niin kuin sillä on sellaiset, niin kuin, jos te olette katsonut Marvel-leffoja, tätä Grootia, niin se on siitä huomattavasti rumempi versio ja vähän sellainen, se ei ole niin kuin puffi, sillä ei ole suuta. Ja sillä on niin kuin silmätkin on sellaiset, sillä ei ole silmiä, vaan on sellaiset oksan kohdat, jotka näyttää teistä, koska ihmisellä on aina hirveä tapa nähdä kasvoja kaikkialla, niin te kuvittelette sille sellaiset kasvot. Niin se vähän niin kuin kallistaa sitä päätään ja sitten se niin kuin ojentaa sitä oksaa. Kyllä. Tiedänkö mä, että oliko ne ei tykännyt tykkäskö ne valosta vai oliko väliä? Ne ei tykkää ainakaan tulesta, että valolla ei välttämättä on niin... Sä et tiedä varmaksi. Mutta sä osaat päätellä, että olette jättänyt ne tulet pois, niin te osaatte päätellä, että ainakaan niin kuin... Joo. No mä siis, kun mä se koskettaa mun kättä, niin mä kastaan sille guidancen semmosena lämpimänä, kivana tunteena. Joo. Että se tietää saavansa niinku jonkinlaisen... blessingin. Joo. Se vähän niin kuin värähtää sitä ja se vetää niin kuin tämän oksansa pois, kätensä pois. Ja sitten se katsoo Korianiin ja se ojentaa kättä sua kohti. Teikö se mitään? Annatko sä sen tehdä mitään? Anna sen koskettaa. Se koskettaa sua. Ja guidance on 1d4. Sä saman tien, kun se koskettaa Korian sua, niin sä tunnet sellaisen niin kuin lämpimän tuulahduksen sun ympärillä. Te muut ette näe mitään. Te vaan näette sellaisen niin kuin lämpimän sykähdyksen siitä kosketuskohdasta. Sulla tulee... Sä niin kuin hetkeksi lähdet pois tästä tilanteesta, aivan niin kuin sä menisit jonnekin niin kuin toiseen niin kuin paikkaan ja sä olet keskellä niin kuin metsää. Ja sä siellä sun niin kuin, sä seisot sellaisella aukealla, joka on niin kuin ympäröity valolla. Ja siinä keskellä on iskettynä, siinä sä seisot sellaisen, että sun edessä on sellainen niin kuin sauva, joka on niin kuin sellainen käyräsauva. Ja siinä ympärillä on niin kuin, siinä roikkuu sellainen seppele siinä sauvassa. Ja siinä ympärillä niin kuin kuuluu lintujen laulua, erittäin miellyttävä niin kuin kesäinen lämmin päivä siinä sun edessä. Ja tunnet olevas niin kuin, sä et tiedä missä sä olet, mutta sä tunnet niin kuin erittäin voimakasta yhteyttä johonkin tai että joku yrittää ottaa yhteyttä sinuun ja joka on erittäin tyytyväinen, mitä sä olet tehnyt, mutta se myöskin pyytää tai sulle tulee niin kuin mieleen sellainen, että myöskään kaikki luonnossa ei ole oikein. Ja että joskus on armeliaampaa antaa mennä.
ja sitten sä napsahdat takaisin tähän, niin kuin, tähän tilaan. Te näette, että Korian niin kuin säpsähtää ja sitten se, niin kuin, se plaitti vähän niin kuin vetäytyy ja sitten se niin kuin kääntyy niiden muiden puoleen ja vähän niin kuin alkaa vetää niitä, että nyt niin kuin, tavallaan alkaa koota niitä pois sieltä ja antaa niin kuin mennä. Että ne alkaisi niin kuin lähteä siitä. Mihin ne Ne haluaa niin kuin mennä teidän ohi sinne siihen luolan suulle, mistä niin kuin se, minkä sä näit, että se luola niin kuin viettäisi poispäin sieltä. Joo, niin kuin kyllä. exitti. Kyllä, Musta tuntuu, että nyt tää oli jotenkin niin, että meidän pitää antaa niiden tehdä, mitä ne tekee. Käy järkeä. Ja antaa niiden olla ja Käy. antaa Kuvaileeko sitä, mitä sä näit? Mä taisin käydä jossain toisessa paikassa äsken, jossain metsässä. Se oli aika, Mitä sä näit? se oli aika mukava paikka. Siellä oli kesä ja lämmintä ja mä tiedän, aivan niin kuin joku olisi yrittänyt sanoa jotain, mutta jotenkin vain tajus sen, että noiden pitää antaa tehdä, mitä ne tekee. Metapitchen. Siellä menee kuvia. Hieno valoisaa siellä ympärillä. Kuvallista. Vieläkin vähän huippaa sen jäljellä. Ne rönnii koko ajan kauemmas sinne Joo, ne oviaukkoon. niin kuin ne jättää teidät niin kuin, ja se jää sinne. Miltä se pollenin osat nyt näyttää? Ne on alkanut niin kuin vetäytyä, ne on siellä vedessä ja ne alkaa niin kuin, siinä kohtaa, missä se pollen on, niin se vesi lohtaa vähän kirkkaammin. Sellaista, niin kuin, että jos se on sinistä se vesi, niin nyt se on valkoista siinä kohtaa, että näette, että siinä selkeästi on jotain siinä veden alla. Mä kosken vettä. Kädellä kurotan vähän siihen koskettamaan sitä vettä. Sä Älä koske siihen En koske siihen polleniin, mutta kosken vaan veteen. heitä mulla religion check. Oho. 18. Saman tien, kun sä kosket siihen veteen, niin kun sä mietit tätä Korianin tällaista, olen jossain muualla ja siellä on kesä, niin sulle tulee mieleen sun omat kontaktit sun jumalattaren kanssa, kuinka se vetää sut jonnekin hänelle ominaiseen paikkaan, miten niin kun hänellä on luonnossakin on niin kun tiettyjä paikkoja, jotka on luonnollisesti ehkä lähempänä tätä yhteyttä. Ja uskoiko sun isäs mihinkään Jumalaan tai Jumalattareen? Se uskoo kans tähän kuukutojaan. Okei. Mutta tuolla religion-määrällä sulle on varmasti, varsinkin tämä sun druidi-isä, kertonut sellaisesta jumalattaresta kuin Melora tai Wild Mother, joka on niin sanotusti luonnon suojelija. Ja niin. Ja sulle tulee fiilis, että Melora on jotenkin lähellä tätä. Mä otan käden sieltä niin kuin vedestä pois ja mä niin kuin polvistun siihen niin kuin rannalle. Ja mä otan yhden suitsukkeen sieltä mun laukusta ja mä niin kuin sytytän sen. Ja mä jätän sen siihen niin kuin semmoisen niin kuin kiven päälle palamaan. Ja mä lausun niin kuin pari niin kuin, sylvaniksi pari niin kuin semmoista muutaman rukoussäkeen. Niin kuin to the land. Ja niin kuin etenkin nyt niin kuin osoitettuna Wild Motherille. Ja sillä lailla, että mä pyydän myös siinä vähän niin kuin, siinä on semmoinen regretful niin kuin sellainen undertone sille pollenille. Että anteeksi, että meidän piti tappaa sut. Ja että hyvää matkaa. Teiltä kahdelta, kun te katsotte tätä ja katsotte varmaan ympärille perception check. Oli hyvä. 17. 15. Samalla kun te katsotte tätä, että Korianilla on joku uskoon tuleminen suurin piirtein tuossa välissä ja et kuinka Viernalla on joku omat gameit siinä käynnissä, niin te havaitsette, että
siinä on sellaisia niin kuin isoja kivipaasia siinä lammessa. Tulee tavallaan sieltä virtaa niin kuin seinän sisästä, vähän niin kuin maanalla, niin kuin lähdejoki sinne ja se pollen on siinä, niin siinä tavallaan niin kuin teidän edessä on sellainen iso kivi, sellainen luonnonmuodostelma, niin jotakin alkaa nousta siellä päällä niin kuin seisomaan. Te näette sen, te kaksi. Suoristan selkäni, käännän rintamasuunnan sinne. Pelottaa. Ja lähestyn vähän. Siis silleen en uhkaavasti enkä puolustavasti, vaan niin kuin menen siihen lähemmäs. Niin ei uhkaavasti. Mutta saadakseni siis selvää, että mitä siinä tapahtuu. Mä vähän jotenkin säikähdän tilannetta tai niinku, että mitä ihmettä nyt tapahtuu. Kun sä meet sitä lähemmäksi. Mikä sun AC on? 17. Kun sä katsot sitä niin kun, suoraan sitä ja sä näet sen ja Puff on siellä kanssa kattoo, niin se ei ole ihan varma, että onko se Puffin älähdys, joka käskee sua väistämään, vai sun oma niin kun, luontainen sellainen, niin kun, että sä oot niin kiinni siinä tilanteessa, niin sä väistät kuitenkin firebolttia, joka iskeytyy siihen maahan sun niin kun, vierelle. Ja siinä vaiheessa te kaksi kanssa olette sillä, että tiedätte ja katsotte sinne ylös. Ja siellä näyttäisi olevan seisovan nyt siinä valossa, minkä te mahdollisesti sinne suuntaatte, niin Wizard, hyvin kuolleen näköinen Tarek, professori Tarek. What the fuck? Hyvin kuolleen näköinen Tarek. Erittäin oh kuolleen my god. näköinen Tarek. Ja siihen me jätetään seuraavalle kerralle. Ei saatana. Wow! Ai ei. Tämä alkaa selvittää. Oh my fucking god, toi oli hieno. Joo, te jäätte siihen niinku hanging around ja seuraavalla kerralla me rollaisimme initiativen ja pääsisitte vähän tapelun makuun. Yeah. Kyllä, se oli hienoa kyllä niin kuin sanotaanko, että Korianin tällaiset työlliset reissut eivät menneet hukkaan. Hyvä Koriani, jee! Saat selkää silti, jos teet toista. Ja hienosti niin kuin saitte, että vaikka se ei heti tullut, niin saitte kuitenkin sen tietää, niin saitte, oli tosi hienoa tällaisia surullisiakin sanoja. Vienna voisi lopettaa tuon itkettämisen, kun DM ei kestä, emme teistä muistutia, mutta joo, se oli oikein niin kuin sopevaa, niin sanotusti. Mutta jatketaan seuraavalla kerralla. Adieu. Hei hei. San. Rajamaan kulkijoiden matka jatkuu seuraavassa jaksossa. Kiitos, että kuuntelit. Löydät meidät myös Instagramista @rajamaankulkijat.